Mihin museoon Tartussa kannattaisi mennä ensimmäisenä? Tätä ei kannata ainakaan jättää väliin. Mä aloitin tänään Ylösalaisin talosta. Sä voit aloittaa ihan mistä vaan, mutta muista varata paljon aikaa Tarton museoille. Seuraavaksi esittelen lyhyesti ne museot, joissa viihdyt takuuvarmasti, oletpa reissussa yksin tai perheen kanssa. Tiedekeskus Ahaa on se paikka kaupungissa, jossa tiede on jännittävää ja hauskaa. Tarton taidemuseon kunniakas tehtävä on esitellä uusia virolaisen taiteen kykyjä. Viron kansallismuseolle valmistui vastikään hulppea pytinki entisen sotilaslentokentän kupeeseen. Minusta on hienoa, että Virossa muistetaan myös sukulaiskansojamme. Estirahva Museumin toiseksi suurin pysyvä näyttely on nimeltään Uralin kaiku. Tarton yliopiston vanha observatorio oli aikoinaan eräs astronomian tärkeimmistä tähtitorneista. Tarton paino- ja paperimuseossa voit nähdä historiallisia painokoneita, paperin valmistamista, puusta ja tinasta valmistettuja kirjasimia ja paperiveistoksia. Tartto on Viron olutteollisuuden syntypaikka ja täällä on myös maan paras olutmuseo. Tämä on pakollinen matkakohde opiskelijaporukoille siinä missä yliopiston museo. Kansa, joka ei tunne menneisyyttään, ei hallitse nykyisyyttään, kuten kenraali Adolf Ehrnrooth sanoi. Eräs Tarton kummallisimmista museoista on KGP-museo, joka sijaitsee Neuvostoliiton salaisen poliisin entisessä tutkintavankilassa. Viehättävä Tarton kaupunginmuseo taas kertoo kaupungista silloin, kun sen nimi oli Dorpat. Viron urheilu- ja olympiamuseo on upea matkakohde, jossa jokainen voi halutessaan tarttua ralliauton rattiin ja tuntea voiton riemua. Yliopiston luonnontieteellinen museo odottaa sinua, joka olet kiinnostunut maapallon kehitystarinasta, maailman synnystä nykypäivään. Talonpoikaiskulttuuria varten on oma muhkea museonsa, Ylenurmessa sijaitseva Viron maatalousmuseo. Ja lopuksi lapsiperheiden kestosuosikki Viron lelumuseo, jossa on paljon toimintaa lapsille ja jossa aikuiset pääsevät retkelle takaisin lapsuuteen.